Sovitaan alku, että kaikki meistä on ennakkoluulottomasti hyviä ihmisiä ja haluaa rakentaa paremman maailman. Tässä sarjassa mä kommentoin ja kopioin Jussi Halla-ahon blogia nimeltä Skripta, kirjoituksia uppoavasta lännestä. Ja tänään saadaan selkeä kuva siitä, millaisia näkemyksiä islamilaisen väestön enemmistöllä on seksuaalivähemmistöistä. Muista tsekkaa mun lähteet ja muista please tarkistaa mun faktat. Viime vuosina yhä useammat homoseksuaalit ja LGBT-yhteisön ihmiset ovat siirtyneet äänestämään kansallismielisiä ja maahanmuuttokriittisiä puolueita. Tähän liittyy vahvasti se ilmiö, josta käytetään lännessä pilkkanimitystä islamofobia. Ja syy, miksi islamofobia kuulostaa mulle pilkkanimitykseltä, on se, ettei fobiaksi voi nimittää sellaista pelkoa, joka liittyy sellaiseen ilmiöön, jonka pelkääminen on erittäin hyvin perusteltua. Oikeassa islamilaisessa kulttuurissa ja oikeassa islamilaisessa maissa saa homoseksuaalisuudesta nimittäin pahimmillaan kuolemanrangaistuksen, ja tapetuista homoseksuaaleista onkin tullut luettua uutisia jo vähintäänkin tarpeeksi. Länsimainen LGBT-yhteisö kokee meilläpäin huoleksi jo sen, että ihminen voi olla avoin oma itsensä. Mutta mitä tulee konservatiivisen islamilaisen kulttuurin näkemyksiin homoseksuaalisuudesta, niin kritiikkiä uskaltaa antaa enää rohkeimmat oikeistolaiset aktivistit, kuten Milo Yiannopoulos tai Suomessa Sebastian Tynkkynen. Ja lähteistä löytyy linkkejä heidän materiaaliinsa. Ja suunnattoman hauska yhteneväisyys näillä henkilöillä on myös se, että kumpaakin haukutaan kotimaassaan rasisteiksi ja natseiksi, vaikka kummallakin on tummaihoinen poikaystävä. Ja tilanne tämän homoseksuaalisuuden oikeistoliikkeen kanssa on pikkuhiljaa se, että kaikilla suurimmilla mailla on jo oma Sebastian Tynkkynen heidän politiikassaan, joka puhuu seksuaalivähemmistöjen ja islamin suhteesta. Ja tämänhetkisten tutkimusten valossa näyttäisi siltä, etteivät islam ja seksuaalivähemmistöjen oikeudet ole sovitettavissa yhteen. LGBT-väestön liikehdintä kansallismielisiin puolueisiin onkin jo globaali ilmiö, minkä voi odottaa rantautuvan Suomeen suurimmassa määrin hetkenä minä hyvänsä. Kun 20% Britannian muslimeista hyväksyy terrorismin ja väkivallan poliittisten päämäärien tavoittelussa, niin optimisti ajattelee, että loput 80% lienee sitten maltillisia. Mutta he ovat maltillisia vain suhteessa näihin todella radikaaleihin terrorismin hyväksyjiin. 40% Britannian muslimeista ilmoittaa kannattavansa väkivaltaisen sharia-lain käyttöönottoa muslimienemmistöisillä alueilla. Ja sharia-lain maltillisimpiinkin sovellutuksiin sisältyy poikkeuksetta brutaaleja ja väkivaltaisia käytäntöjä, jotka eivät ole yhteensovitettavissa länsimaisen ihmisoikeuskäsityksen kanssa. Sharia on siis islamin uskon teksteistä johdettu laki, ja homoja ei kohdella tässä laissa erityisen hyvin. Seksuaalinen tasavertaisuus ry eli SETA on yksi aktiivisimmista tahoista, jotka ajavat vapaata maahanmuuttoa länteen. Seksuaalivähemmistöjen, feministien ja muslimien poliittinen liittouma on äärimmäisen merkillinen ilmiö, ja se on myös yksipuolinen liittouma, sillä vain noin 10% muslimeista hyväksyy homoseksuaalisuuden, kun taas homoseksuaalit hyväksyvät suvaitsevaisuutensa takia islamin, koska eivät tiedä siitä uskonnosta juuri mitään, koska kukaan ei juuri uskalla puhua siitä uskonnosta ääneen ja oikeilla sanoilla, lukien Korania ja muita islamiin liittyviä tekstejä. Tämä liitto perustuu siihen, että kummatkin tahot, sekä feministit, seksuaalivähemmistöt ja muslimit, ovat uhreja valkoisten heteromiesten luomassa yhteiskunnassa. Mutta muslimit on kuitenkin ainoa osapuoli tästä liitosta, joka ajaa omaa etuaan, siinä missä muut kaivaa omaa kuoppaansa, sillä islamilla uskontona ei ole kristinuskon tavoin edellytyksiä homoseksuaalisuuden hyväksymiseen, sillä islamin teksteissä homoseksuaalisuus on niin selkeästi kielletty ja tuomittu teko, ettei siitä voi tehdä minkäänlaisia kristinuskolle tyypillisiä loogisia kuperkeikkoja homoseksuaalisuuden hyväksymiseksi. Kristittyjen on helppo sanoa,
että Jeesus halasi prostitoitua ja oli syntisten ystävä ja ristinkuolevan kautta homotkin ovat osa pelastusta ja tällaista. Mutta islam on täysin eri juttu. On huomattavan vaikea reformoida liberaalimmaksi sellaista uskontoa, jonka pyhä kirja vakuuttaa ensin olevansa yksiselitteistä Jumalan sanaa, jota on tulkittava kirjaimellisesti, ja sen jälkeen sanoo kirjaimellisesti, että homot pitää kivittää. Ja islamin homovastaisuus ei ole oikeastaan salaisuus, mutta silti kristityn vähemmistön homovastaisuutta käytetään huonona argumenttina kristinuskon ja islamin rinnastamiseen. Tällainen rinnastus on todellisuudessa päätön, sillä Jeesus Nasaretilainen ei ilmaissut, että hänen uskontonsa pohjalta tulisi luoda valtiomuoto, jonka laki perustuu hänen sanomisiinsa, kun taas Muhammed teki just näin. Islam on selkeä poliittinen järjestelmä, jonka valtaan koko maailma tulisi alistaa. Ja vain islamilaisissa teokratioissa homoutta pidetään rikoksena. Homoutta ei ole kriminalisoitu yhdessäkään kristillisessä maassa, sillä kristinuskon piirissä ihmiset ovat vastuussa omista synneistään, eivätkä naapurin synneistä. Joku voisi myös väittää, että islamissa on myös suvaitsevaisia suuntauksia, jotka hyväksyvät seksuaalivähemmistöt, ja asiaa onkin syytä tarkastella lähemmin. Ja Jussi Halla-aho käyttää lähtenään sellaista nettisivua nimeltä religioustolerance.com, ja seuraavat tiedot ovatkin sieltä, ja linkki löytyy lähteistä. Meitähän ei kiinnosta, että mitä yksittäiset muslimit ajattelee, koska varmasti löytyy liberaaleja yksilöitä, mutta meitä kiinnostaa se, että islamin oppineiden kesken vallitsee yksimielisyys siitä, että kaikki ihmiset ovat luonnostaan heteroseksuaaleja. Homoseksuaalisuus nähdään syntisenä ja perversinä poikkeamana normaalista. Homoseksuaalisuus nähdään myös rikollisena kaikissa islamin filosofisissa ja oikeusopillisissa koulukunnissa. Rangaistusten suhteen oppineilla on kuitenkin eroavaisuuksia. Hanafi-koulukunnassa rangaistus on ankara pieksentä, ja mikäli teko toistuu, niin siitä tuomitaan kuolemalla. Shafi-koulukunnassa naimisissa oleva homoseksuaali kivitetään kuoliaaksi, ja naimaton tuomitaan 100 raipaniskuun. Osa oppineista on sitä mieltä, että homoseksuaalit tulee pudottaa korkean rakennuksen huipulta juuri niin kuin ISIS on tehnyt. Ja maltillisemmat katsovat, että homot tulee pitää vangittuna kuolemaansa asti. Kaikkein yleisin tulkinta on kuitenkin niin kutsuttu hanbaliittisen koulukunnan tulkinta, ja sen mukaisesti homoseksuaalit kivitetään kuoliaaksi. Homoseksuaalisuudesta rangaistaan kuolemalla muun muassa Afganistanissa, Iranissa, Mauritaniassa, Pakistanissa, Saudi-Arabiassa, Sudanissa ja Jemenissä. Ja näille maille yhteistä on se, että 99% väestöstä on muslimeja. Arvioiden mukaan 4000 homoseksuaalia on teloitettu Iranissa 80-luvulta tähän päivään. Afganistanissa järjestettiin Talibanian valtakaudella taas 10 julkista homoseksuaalien teloitusta. Eli islamin uskoisen enemmistön ja oppineiden tämänhetkinen kanta on selvä. Mutta onko meillä mitään syytä olettaa, että länteen muuttaneet muslimit sopeutuisivat liberaaleihin arvoihin ja alkavat vastata suvaitsevaisuuteen suvaitsevaisuudella? Monet islamilaiset järjestöt ja kirjailijat ja mielipidejohtajat ovat kommentoineet homoseksuaalisuutta, ja mikäli kuulija haluaa tutustua näihin, niin lähteistä löytyy paljon tarkennuksia, mutta nyt mä avaan sitä, mikä näkemys islamin oppineilla on homoseksuaalisuudesta. Tästä saattaa tulla hieman keskiaikaisia viboja, ja argumentit on just sitä tasoa, mutta koittakaahan nyt suvaita muiden ihmisten näkemyksiä. Mukhrar K. Ahmed al-Mesalati sanoo kirjassaan Introducing the Quran, the Book of Allah, seuraavaa. Sitaatti. Homoseksuaalinen käytös on yksi hirvittävimmistä ja inhottavimmista rikoksista, ja rangaistuskin on yksi ankarimmista, eli kuolema. Rangaistus on toki kova, mutta rikoksen seuraukset yhteiskunnalle ovat vielä kovemmat, mikäli syyllisten annetaan kulkea vapaana. Heidän ei tulisi sallia elää yhteiskunnassa, sillä epidemia, jota he voivat levittää, on musertava. Kuvitelkaa yhteiskunta, jossa elää joukko homoja. Se on yhteiskunta vailla siveyttä, hyveyttä ja moraalia, sillä nämä arvot tuhotaan ja tapetaan. Totisesti näiden sairaiden ja vaarallisten homoseksuaalien teloittaminen on yhteiskunnan kannalta parempi vaihtoehto kuin se, että moraali, siveellisyys ja hyveellisyys teloitettaisiin.
Sitaatti kiinni. Toinen sitaatti. Oota. Toinen sitaatti on tohtori Muzamil Siddiqiltä, Pohjois-Amerikan islamilaisesta yhdyskunnasta, ja hän sanoo seuraavaa. Sitaatti. Homoseksuaalisuus on moraalinen häiriö. Se on moraalinen sairaus, synti ja turmelus. Kukaan ei synny homoseksuaaliseksi, kuten kukaan ei synny varkaaksi, valehtelijaksi tai murhaajaksikaan. Ihmiset omaksuvat tällaisia pahoja tapoja asianmukaisen ohjauksen ja opetuksen puutteessa. On monia syitä, miksi se on kiellettyä islamissa. Se on vaarallista yksilön terveydelle ja yhteiskunnalle. Se on monen haitallisen ja tappavan taudin pääsyy. Se on häpeällistä niin miehille kuin naisillekin. Se alentaa ihmistä. Islam opettaa, että miesten tulee olla miehiä ja naisten naisia. Homoseksuaalisuus riistää mieheltä mieheyden ja naiselta naiseuden. Se on kaikkein luonnottomin elämäntapa. Homoseksuaalisuus johtaa perhe-elämän tuhoutumiseen. Sitaatti kiinni. Luojan kiitos. Brittiläinen muslimijärjestö Al-Muhajirun julkisti lausuman, jonka mukaan islamin tuomio homoseksuaalisista teoista on kuolema. Kanadalaisen muslimijärjestön julkaisussa taas sanotaan seuraavaa. Sitaatti. Mä lupaan, että on viimeinen sitaatti, mutta nyt tulee vielä sitaatti. Homoseksuaalisuus sotii täydellisesti kaikkia ihmiselämää koskettavia luonnonlakeja vastaan, ja se on oire yhteiskunnan rappiosta, ja homous ei voi olla geneettistä, koska Venäjällä, Kiinassa ja monissa muissa maissa ei ole homoja eikä lesboja. Sitaatti kiinni. Tällaiset näkemykset olivat jossain vaiheessa valtavirtaa myös Euroopassa. Homoseksuaalisuuden suvaitseminen, se on todella uusi ilmiö ja suurella vaivalla saavutettu tulos meidän yhteiskunnassa. Jos Suomeen on tulossa ihmisiä, joista enemmistö kannattaa tällaisia näkemyksiä ja heistä on Suomelle taloudellisesti pelkkää haittaa, niin saattaa olla ymmärrettävää harkita heidän jättämistään Suomen ulkopuolelle. Ja aivan varmasti on olemassa homomuslimeja ja homoseksuaalisuutta suvaitsevia heteromuslimeja, mutta me kaikki taidetaan hahmottaa se tosiasia, että näiden yksilöiden painoarvo ei ole islamilaisessa maailmassa merkittävä, kun kokonaisilla valtioilla on teokraattisia hallituksia, jotka islamin uskoiset kansalaiset ovat itse valinneet vaaleissa. Haluaisin siis muistuttaa Suomen LGBT-yhteisöä ja setaa siitä, että teidän merkittävin uhkanne ei ole kristitty heteropatriarkaatti, vaan meidän maailmassa on tahoja, jotka veisivät seksuaalivähemmistöiltä kaiken sen, mikä me ollaan yhdessä saavutettu. Ja mä ymmärrän, että seksuaalivähemmistöjen menestys lännessä perustuu suvaitsevaisuuteen ja sanotaan, että erilaisuutta pitää suvaita. Mutta jos kyselytutkimusten tulokset on tällaisia ja islamin oppineilla on konsensus siitä, että homoseksuaaleja ei pidä suvaita, vaan niitä pitää kivittää, niin kuulija varmaan ymmärtää mun näkemyksen siitä, että mikään ei ole niin absurdi asia nykyyhteiskunnassa kuin avoimia rajoja kannattavat seksuaalivähemmistöt.